Joo, tässä taas. Yhdysvaltain ihmemaasta kuuluu mielenkiintoista. Siellä yksi poliitikko sanoo, että se ei ota haastatteluja vaaleihosilta, vaan mustilta ja latinoilta. Eli aika mielenkiintoinen näkemys tässä vaiheessa, että onhan tämäkin kai tapa niin kuin, no, lieventää kritiikkiä tässä vaiheessa. Tässä on Chicagon pormestari, onko tämä joku Lori Lightfoot kuvan mukaan niin kuin tummaihoinen nainen sinänsä, niin hän haluaa, että haastatteluja kahden kesken myönnetään vain mustille tai ruskeille toimittajille sinänsä. Eli tämä on hauska. Ihonvärin mukaan päätetään, kuka tulee juttu sille, tässä tapauksessa toimittajilta. Eli eikö tämä ole aika rasistinen veto tietyllä tavalla? Mutta tässä on tietynlainen tilanne, missä nykyään ollaan. Äärioikeisto ja äärivasemmisto, jos haluat käyttää näitä termejä, ne on rasistisia eri ihmisryhmille. Musta tapauksena ne on aika pitkälle samoja. Ne sanoo, että mä en halua ton ryhmän kanssa tai toi ryhmä on vaarallinen tai jollain tavalla, niin ettei sen kanssa pidä olla tekemisissä, se on no, vaarallinen tai jotain muuta vasta. Kertoo aika hyvin tällaisesta nykytilanteesta, mistä ollaan. Tietenkin tässä voisi olla, että poliitikko yrittää keksiä jotain vähän kuin Chicagossa on aika rajusti on päästy niin kuin kaikki vähän käsistä, rikollisuudesta, väkivallasta, ampumisesta ynnä muista melakoista ja niin päin pois. Ja nämä on yleensä niin kuin, no, afrikkalaistaustaisissa ja latinoyhteisöissä tämä valtavat väkivaltatapaukset, murhat ja muut vastaavat. Eli tässä on nyt hieman, osa kritisoi tätä, että tämä on mediatemppu, jolla hämätään toimittajia ja kampanjalupausten laiminlyönneistä ja muuta vastaavaa. Eli poliitikko yrittää kääntää huomiota pois tästä omista tekosista tai siitä, ettei se vain ole onnistunut saamaan niin kuin rikollisuutta kuriin. Joten tehdään tällainen uutinen ja päätetään, että nämä ihmiset ei pääse kysymään. Tietenkin tässä jää vähän mietityttämään, että miten se toimii. Että eikö ne toimittajat, jotka on, joiden iho on tummempi tai erilainen pigmentti, niin eikö ne kysy sitten kanssa näitä kysymyksiä, että hei, te sanoitte tämän ja tämän vaalikampanjassa ja nyt kun tämä on tapahtunut, vuosia on kulunut, tilanne on vaan pahentunut, niin mitäs tässä näin on käynyt? Niin, kuvittelisin, että kyllä ne varmaan ne toimittajat kysyy myös niin kuin tällaisia kysymyksiä. Mutta jos ne ei kysy, no sitten on laki vähän ikävämmässä tilanteessa. Ja sitten voidaan päätellä, että missä tilanteessa yhteiskunta yleisesti on tässä vaiheessa. Eli tämä on nykyinen tilanne. Rasismia alkaa näkyä niin kuin melkein selvästi. Sitä ei vaan sanota rasismi tai millä tavalla. Äärioikeisto, äärivasemmisto, niin kuin sanoin, ne on rasistisia eri ihmisryhmille. Joo, ja tämähän toimii hyvin tämän maailman ratkaisuna ongelmiin, vai mitä? Eli ei näytä hyvältä. Ja luultavasti tämä päätyy aikamoiseen sotkuun siinä vaiheessa. Ja lopulta sitten lopulta pelkkä käytännöllisyys pakottaa tekemään jotain järkevää. Mutta sitä ennen poliitikot koittaa keksiä niin kuin keinoja, jolla ei tarvitsisi kai vastailla kysymyksiä, jolla voidaan ehkä hämätä niin kuin yleisöä, että hei, me vähän kämmästiin tässä asiassa, niin ehkä heitetään jotain muuta, kato tonne päin. Siellä on vähän tärkeämpiäkin asioita. Niin. Tämä on kai tilanne. Sä näet, missä vaiheessa Suomessa alkaa tällaista tapahtua. Meillä ei ole kai vielä tarpeeksi isoja niin kuin vähemmistöryhmiä, että tätä pystyy tapahtumaan, mutta eiköhän tässä nyt ole jotain tule heijastumaan, jossain vaiheessa ainakin. Toivon mukaan Yhdysvalloissa tilanne paranisi ja sitten se tulisi nopeammin tänne, että ajatellaan, että ehkä pitäisi keskittyä näihin oikeisiin kysymyksiin. Mutta kai se pinnallisuus on nykyisin niin tärkeä. Tässä kaikki. Jatkuu.